Ja meidän salin erikoisuutena täältä löytyy sitten vyökyykkylaite. Sitä varten tarvitaan tällainen lisäpainovyö. Ja tästä on napakastissa tuohon lantion kohdalle. Ja mikäli olet tämmöinen lyhytjalkainen niin kuin minä, kannattaa tuo lenkki säätää melko lyhyeksi, niin ei lopu sitten liikkuvuus tässä kesken. Painot laitetaan näihin tappeihin, mitkä löytyy täältä sivusta. Ihan ensin laitetaan se vyö tuonne koukun nokkaan. Otetaan kahvasta kiinni. Semmoinen hartioiden levyinen, jopa pikkusen leviämpi haaraansa voi tässä olla. Napakasti kantapäällä paino. Nostetaan vähän ylöspäin tuota laitetta, niin tämä kahva tulee tältä etupuolella ja silloin ollaan valmiita tekemään. Aivan kuten normaalissa kyykyssä. Lähdetään polttaa sitä takapuolta sinne maata kohti painoisella etureisillä takaroilla. Ja kumeretaan napakasti ylös. Hyvä puoli tässä laitteessa normaalin kyykkyyn verrattuna on se, että jos sulla on selkäongelmaa, niin ei rasiteta sitä alaselkää. Tämä on hyvin turvallinen liike. Salin jälkeen vaan sitten kipataan tuo kahva takaisin tuonne eteen. Otetaan vyö pois paikalta.